Tämä Graal-teatterin uusi versio on jännä tarina sillä lailla, että tämähän on myös jo muutama vuosikymmen sitten kirjoitettu teos ja mulle tärkeä siksi, että se oli mun ensimmäinen konsertto. Ja sitten jossain vaiheessa viulisti Peter Herrestal toivoi, että voisiko siitä kuvitella jonkunlaista näyttämöversiota. Ja oli yhteydessä siitä Aleksiin ja siitä sitten Aleksi ja Thomas Kellner rupesivat kuvittelemaan, että voisiko siinä olla näyttelijällä osuus ja tutkimaan ja kuuntelemaan sitä teosta, että olisiko siinä mahdollisuus, että siihen lisätään teksti. Ja ensin mä olin ehkä vähän epäileväinen, koska sehän on valmis teos sinänsä, mutta toisaalta mä oon kyllä aina valmis seuraamaan Aleksin intuitiota, koska se tuntee niin hyvin mun musiikkini. Ja itse asiassa siihen sitten syntyi aivan erikoinen teksti, joka todella syntyi siihen musiikkiin. Ja joka on todella jännä on se, että kyllä se konsertto siinä elää sitä omaa elämänsä ja toisaalta se on sitten kuitenkin ihan erilainen teos näin. Ja sitten monet sellaiset ihmiset, jotka on tuntenut sen konserton jo vuosikymmeniä, niin ne tykkää tästä versiosta myöskin. Eikä koe niin kuin mitenkään, että se on niin kuin vähemmän tärkeä se musiikillinen osuus sille. Tästä on tullut ihan erilainen semmoinen moniulotteinen teos, joka on selkeästikin näyttämöteos. Ja suuri osa tähän kokonaissuunnitteluun tietysti tulee myös kapellimestari Clément Mao Takachilta, joka myös on yksi tämmöinen luottotaiteilija, joka kanssa Aleksi on tehnyt jo muutakin mun musiikkia, puhumattakaan nyt tietysti kaikista muistakin teoksista. Niin se itse asiassa sopii todella hyvin tähän projektiin tämän Study for Lifein kanssa. Ja molemmat niin kuin vanhempia teoksia, jotka nyt sitten tulee tässä produktiossa ympäröimään kahta nuoren polven säveltäjän teosta, joka mulle on aina todella kiinnostava vertailu. Eli eri aikoina nuoruusvuotensa eläneiden ihmisten vaikutteet, koska ne opiskeluaikojen vaikutteet, ne on mun käsittääkseni ainakin mun tapauksessa ollut hirveän tärkeitä ja kantanut hedelmää sitten vuosikymmeniä eteenpäin. Et nyt meillä on tässä kaksi nuorta säveltäjää, jotka nyt on suunnilleen sen ikäisiä kuin minä silloin aikoinaan, kun mä tein tämän Graal-teatterin, niin mä luulen, että tämä kokonaisuus on todella rikas tällaisen